Leka kouraa, nyt on aika tako. Askel askeleelta kasvatetaan rakoa, mut ei pako. Ei käännytä koskaan, lohen kunniaa ei paineta loskaa. Halarit niskaa, kääritään hihat, läskin tummuessa paljastuu duunarin lihat. Lanttu leikkaa ja sipuli kestää, ensin potut maksetaan ja sitten vasta pestää. Kun pelataan niin roiskuu, pysty kopilla lyö taivalta poiskuu. Meillä on aina aurinkoinen, vieraille tarjolla pesäväli soinen. Väli nautitaan pari pukki lohta, makkara peli miehen ainoa heikko kohta. Sinappi suu pieni muuttuu hunajaksi, pahaja pesä täynnä taita käydä flaksi. Ajo lähtö, räjähdys vaara, Kosken Arjun kentällä. Ei kapakala eikä pakastet sei, kerran loille. Punainen koodi, meidän oodi, jalokalalle. Periksi millimetri anneta ei, kerran loille. No niin, ei muuta kuin erittäin paljon tervetuloa tänne aina aurinkoiselle Kosken Harjulle. Ja täällä, kuten kuvasta näkee, niin lehterit pullistelee. Ja tänään on mahtava spektaakkeli luvasta, eli Kinjahvan paluu lohen punaiseen. Saa nähdä, mitä siitäkin tulee. Jaha, pupulait on laitettu näköjään kiinni. Että no, ei mitään, mennään eteenpäin. Lähetäs katsoa, missä se Kinjahva luuraa. Kato, tuolla Jahva. Onko se? Älä, joo. Täällä sitä ollaan valmiina, joo. Olen valmiina olla, joo. Kävin hakemassa räpylän tosta yhteyttä. Räpsä on löytynyt. Räpsä löytyy, on läski. Okei, okay, läski, niin meillä otin räpylän. No niin. Minkälaiset on fiilikset? Ei tässä mitään. Ihan ok. Ja se tästä kato, kenttä just lonattiin. Joo. Jolli kävi ajan kentän ja näyttää aika hyvältä. Kyllä. Hyvältä. Mahtavaa. Sano, että nähän mahtuu kuin kokoonpanoon, mutta... Ajaa semmoisenkin. Onko semmoinen mahdollista? Ei, siinä 9 äijää on, että kyllä joo. Sinne, tai 10. Että... Kyllä, ehkä jokeriksi. No siihen ainakin. Kyllä. Tai sitten ehkä jotain mörkö-juttuja pelin jälkeen. Hyvältä tuntuu, hyvältä tuntuu. Siellä. Kyllä. Kohta lämmöille, niin olisi vähän kuin olisi rilli ollut vaan päällä. Niin... Ei olisi huono. Mäkin vähän oottelin tällä, että olisi niin jonkunnäköistä höykkyä tarjolla. Mutta... On höykkyjä. On. Onko? Ohtiin mukaan jo. Okei, okay, no niin. No kylmänä, no. Mä laitan sitten kotona mikro. Joo. Täältähän löytyy tältä kentältä myös Jahvan menopeliet. Tällä se on täräyttänyt menemään, että sen verran heikossa kunnossa nykyään, että ei jaksa edes pyörällä ajaa, niin no, sähköllä toimii. Jaha, sit lähtee Jahva eka lämmittelylyönti. Oi jumaa. On se kyllä. Kyllä se vaan osuu. Osuu. Ei huono, kyllä. Liikkumattoma. Oho. Tuo oli se taktinen. Taktinen oli tuo. Tähän myötävällä vasaan jossain vaiheessa. Joo. Kyllä. Nerokkaita. Ei tää on kato. Joo. Millä sä nyt tänään sitten lähet? Pompulla vai? No se riippuu vähän tuosta numerosta ja kuka mun eessä on, että ketään siinä viijään. Kyllä. Ja kun se olisi ihan hyvä ollut tietää nyt, niin olisi periaatteessa voinut vähän keskittyä siihen, että mitä tota niin tarjoilee. Et nyt on enemmän niin harjoitellut koppeja. Koppi on tärkeä. No, katsotaan nyt palaanko mä taas ensimmäisenä ykköselle. Sekin vaara siinä vittu on olemassa, valitettavasti. Jahas, katos, tänne on pupu laittomaankin ruvennut tulemaan porukkoa. Että... No, ketäs täällä muuten onka? Jumas, Pekka. Täällä on nousuhuolto ja rosso. Että... Ootteko ostanut tosta kioskilta vai? Joo, otettiin tosta. Tossa joo. Oli äsken täs, myyjä vielä. Myyjä taisi lähteä äsken, että otettiin viimeiset. Okei, okay, hyvä. Ensi purasu. Ihan. Mitäs Tani, ootellaan tänään Jahvalta? Onko? Varmaan. Kolme huttia joko vaan juoksu. Kolme huttia? Joko vaan juoksu. Okei, okay, no niin. Ei, pomppua auteta. Näillä me lähdetään. Mulla ei löytynyt edes sanoja. Sanat loppuun. Eiköhän se ollut siinä. Mitäs löysä ottaa tänään Jahvalta? En tiedä. Olisi kiva nähdä yksi munanäppi tossa kauden eka peli kuitenkin ja pitkään kuin viimeksi nähnyt. Niin. Mut kyllä varmaan tulee semmosia niinku vielä helppoja virheitäkin Jahvalle ekaan peliin. Mut lähdetään tästä kattoo miten paranee. En oo nähnyt lämmittelyä kuin vasta pari minuuttia. Aika hyvin tarraa ainakin tuolla takakentällä. Joo. Millä numerolla? Kysi. Kysi? Okei. Okay. Eli ootko sä oikeesti se kopittaja vai?
En mä tiedä, mä katsoisin meidän peräpää, niin kyllä se aika hitaan näköinen oli kyllä kieltämättä, mutta maahan pystyn perässä menee hyvin, niin jos Luukkaiselle pääsee itse kentälle, niin sitten on periaatteessa ruokaa tehty. Että. Mutta mielenkiintoinen. No. Miten tuo ysi, niin ei, oliko odotettu? Ei ole, kyllä me tauolla vaihdetaan mut kolmoseksi, että jotenkin ihmettelyt pajari ottaa kolmosen itselle, että ehkä tuota, niin mikä paikka mä... Missä pelaat ulkona? Niin. En mä oikein tiedä, kun pallonen meni jokeriksi ja se piti olla kakkosvahti, niin mä en oikein tiedä, mihin mut laitettiin sitä. Mä menen siihen, mihinkä... Ei. En mä... Ei, vitu, minä en siepparit mene. Tosiaan menet siinä. Siivoittanut etukentän puhtaat heti. Peli on käynnissä. Oi, heti kävi nappaa. Oi, melkein poltti. Ei huono. Miten meni ulkona? Ei ihan hyvin, saan kaikki kiinni, mitä tuli. Meni pitkästä aikaa hyvä. Hyvä lämmin on, niin nyt on hyvässä vireessä. Päästin pöystin siitä vielä suolaamaan, niin se jotenkin maistui tosi hyvältä. Ihan. Ja seuraavaksi on tulossa King Jahvan vuoroa. Katsotaan, mitä Jahva taikoo tänään. Että... Vähän puhunut pystäristä, että katsotaan. Vai tuleeko yllättävää munanäppi? Ei! Ei voi tietää, mitä sä tajotaan. Mitä tajot? Oho! Eka oli ihan ok. Mites toka? Taktinen. Ei mitään hätä. Ai, varma! Hyvä Jahva! Mites eka lyötiin vuoro, niin ehtii kommentti? Mä tohon tyhjään kenttään, vituutuskeen hän tossa nousee. Okei. Joutuu siihen lyömään. Sä teit sen taktisen taas. Mikä? Huti, taktinen huti. Joo, se kuuluu pelin luonteeseen. Mitä sillä haettiin? Ihan yleisö. Siis kato tuonne tuota herrasmiestä, ei voinut mennä mun eteen. Okei. Saatu niinku joku lyöntivuoroista. No niin. Mutta kyllä se oli ihan ok aloitus. No en tiedä, kyllä tyhjään kenttään. Pada! Ei käy oikein tohon mun luonteen. En näe eteenpäin. Näin jo. No niin. Eka jakso takana, että eikö tuo eka vuoropari, että mitäs nuo Jahva otteet? Aika vahvalta näytti, että näköjään sä saa jotain kiinni. Kyllä. No ei se enää kyllä saa näköjään mitään kiinni. Ulkona oli aika pakuuttava nuo eka vuoro. Sisällä vähän, ei se on oma tilanne, sanotaanko näin. Se vaatii sen eteniä sinne eteen, että pääsee niin irti tuossa hommassa. Mites tuo taktinen huti, niin onko semmoista lyöntiä oikeasti olemassa? On se on nollatilanteessa hyvä, joo. Se on aina toinen. Se on nollassa vähän silleen, hei, ei oikein toimi. Toisen mielestä toimii ja toisen mielestä ei toimi. Mä en sano mitään tässä vaiheessa, koska... Tuo, että selvästi niin kuin pesis asiantuntijat. Pesis raati. Kyllä. Niin kuin levy raati, kun teillä selkää. Tää on laiton raati. Pup laiton. Noniin. Se olisi ajo lähtö ja... Jahva vuorossa. Katsotaan, mitä Jahva taikoo tähän paikkaan. Sieltä voi kyllä tulla ihan mitään vaan. Tässä on kaikki mahdollista. Toivottavasti ei tule 3 hutia ja täysiä juoksuja. Katsotaan, mitä Jahva taikoo. Oho, taktinen huti. Hupsan keikkaa. Ja toinen. Se ei kuulemma ajolahdessa. Okei. Nyt viimeisellä mennään. Kato! Wow! Come on! Ne oli taktisia. Miten se kävit pistää pari hutia ja sitten tänne niin komeasti väliin ja... On sotin. Hieno tunne kyllä. Oliko se harjolla lyöty juoksu, niin aina tulee hyvä tunne. Oli 2 hutia, niin kyllä, no, oliko se vaan ihan jekutusta? Joo, siis näin, että sä seisot koko kenttä, luuli kaiken ja sitten pistät tuommoisen pörjäisen vässin. Niin. Tuntuu kivalta. Saitko nauhalle? Sain.
No niin, jaahan viimeistä kertaa mailan varressa. Katsotaan mitä Taiko. Oi, pystäriä sitä. Vaihtoko? No ei ihan. Lähellä. Yllättäen taas tyhjä kenttä. Tyhjälle kentälle katsotaan. Oho, pistin väliin. On se varmassa kunnossa. On se. Tää on kyllä pakko ottaa vielä tää, että pääseekö tästä kakkosen. Katsotaas tuo vielä jalka tähän. Kato, karkas! Helposti. Ja minä menee kolmosen. Kyllä, pinko. Ai! Kometa. No niin, peli on päättynyt. 2-0 vietiin tää matsi, että Jaahva oli tosi tärkeässä roolissa jälleen, että katsotaan se, mitä se kertoo sitten saa loppukaneetiksi. No niin, peli on päättynyt 2-0. Analyysi. Ihan ok, ulkona yllättävän hyvää tekemistä. Vähän vituttaa koko ajan tyhjään kenttään ja tuu takomaan, mutta pomppu, semmonen puoli pomppu, olis kaikki muut ehtinyt, mut hyvänen, jotta päätti juoksemisen ja aika yllättävän hyvää. Ne hurit siinä tuli, mutta se kuuluu pelin luonteeseen. Kyllä. Jalka oli aika kepeä tänään. Että oli ehkä mikä kirmaus, ykköstä kolmosta. Joo, kyllä. Tätkät lyö hudit vielä. Joo. Palaa. Yleisökin viihtyi erittäin paljon. Kyllä mä uskon, se oli nerokas ansoitus, kun se muuto. Mä näinkö se muuto alle, että se ei joo, saa sitä. Kyllä. Luotit omaan jalkaan? Kyllä, mä luotin. Mä olin yllättävän hyvällä. Aika kepeällä. Yllättävän hyvin kulki. Kyllä. Yllättävän hyvin kulki jalka, kyllä. No niin. Minäkin vähän pienempää numeroa ensi kerran. Naureskelit ilmeisesti katsomassa sitä. Kyllä sinä parikin otteeseen. Kuulin kyllä tuossa sitä naureskelit. Mutta kyllä aika hyvin jäi kiinni kyllä. Se yksi meni sitä räpsä alta. Mä vähän liikaa laitaan. Yhden kerran nähtiin, että melkein molemmat jalat oli ilmassa. Joudut vähän kurottaa tuolta. Joo, niin. Mutta aika hyvin sain polttoheitot kiinni yllättävän hyvin. Jopa, että yllätyy itsekin. Hyvä räpyllä kyllä. Läskiräpyllä, erittäin hyvä. Onko vielä noille faneille mitään erityistä? Oli iso kiitos tuosta naureskelusta. Mielestäni se on parasta. Se kuuluu tähän pelin luonteeseen. Se on paras, kun sen kuulee vielä, sen naureskelun. Se on sellainen nerokkuus, että kuulkaahan uudelleenkin tätä ainakin nokkaa. Ruvetaan lämmittää rilliä kyllä ensi kerralla. Joo, ensi kerralla pitää olla. Vähän fani sanoi semmoista, että olisi hyvä, että jos olisi jokerin, sä voisit sitten aina ulkovuorossa aina sitten tani grillata makkara. Ei, mulla ei periaatteessa kyllä ulos kannata nyt laittaa. Kun siis tuonne jokeriksi laittaa kyllä missään nimessä. Mä olen aika hyvässä kunnossa niin kuin tuolla ulkona. Jotenkin sopii tuo ulkopeli. Kyllä. Mä oon semmonen ulkopelijoki. Pistää semmonen. Kiitos tästä kuvauksesta ja tää varmaan sitten illalla tulee ulos taas. Joo, tulee. Katsotaan minkälaista mörkyjuttua se tulee. Vähän yksi lyöty. Ei huono. Ei joo, oli huono lyönti, mutta lyöty. Kyllä. Sinä ei onneksi lue siellä, että minkälainen surjaani se oli. Onneksi saatiin naolle kuiskin. Mä saan etsä se pomppu naolle. Joo. Varmaan oikein kaikki. Joo, kyllä. Mä lähdin katsoa, mitä pojat tuolla jatkenut röökillä pallon, niin tuolla se on ihan lyhyellä. No niin, ei muuta kuin adios. Joo. Meikä verkä lisää!